you're watching NHL without a map. Laskeudumme juuri Buffaloon. Lentokonetta ajoi kaikilla todennäköisyydellä humalainen alkoholisti. Käsittämätöntä keikoilua. Nythän tästä puuttuu enää se, että matkatavarat ei ole tullut. Siinä Jussi. Welcome to Buffalo. Sehän ei ollut päissään tuo kuski varmaan. Oli se päissä. En ole kyllä tuommoista niinku viimeistä 5 minuuttia kokenut ihan hetkeä. Ei sillä, että tuolla lentokonekin oli aikamoinen peltipurkki, eli helvetin pieni, anteeksi kiroilin, Buffalossa saa kiroilla, mutta tota niin... Kyllä siinä nimittäin heilutti vasen vähän niin kuin joka suuntaan, että tuli mieleen vanha suomalainen klassikko elokuva Uno Espanjassa, jos se täräyttää ympäri sen koneen, niin kyllä se vähän siltä tuntuu. Ollaan menossa tuonne Anchor Bariin. Voin sen verran spoilata, että mä oon kyllä käynyt täällä jo aikaisemmin. Itse en ole käynyt täälläkään. Mennään syömään ja lääkä. Tässä meillä on nyt edessä pelipäivän pasta, eli vinksi. Täältä nämä kuulemma lähtöisin. Geeni manipuloituja, helvetisti isompia kuin Suomessa. Tosiaan niin toi sai Buffalo Sabres kohtaa tänään New York Rangers, niin ajattelin tulla ihan sen tämmöiselle niin pelipäivän pasta lounaan. Oli nimittäin hyvin lähellä, että ei menty puoli tuntia myöhässä tuonne, kun peli alkaa. Ei näillä muillakaan tullut kiire tuonne olevan. Ne on varmaan vähän rutiinoituneempia NHL-katsojia. Otetaanko perinteinen ulosveikkaus? Buffalo voittaa 3-1. Aika paha. Olisin muuten sanonut samaa, mutta mä laitan, että 3-2 Buffalo. Oi, ei tällä tänä. No jäädytet. Ne on jäädytet. Ne on valehtu. Aina kiva mennä katsoa kunnon jääkiekkoa, eikä esim. Rauman lukko vastaan Pori S. Ei kyllä millään pahalla, jos ei, joku seuraa. Ei millään pahalla Rauman lukkoa kohtaan. Sitä paitsi Buffalollahan melkein samat värit. Joo. Näillä puheillahan me voidaan ristiä Buffalo Sabres Jenkkilä Rauman lukoksi. Niin, elikkä se kääntyikin hyvin päin. Nimenomaan. Ei sille mitään voi. Tästä ne on yleensä saanut. Thanks. Thank you. Se on tonne. Tästä me mennään. Tässä on nyt $4. Ja lähdetään monistamaan rahaa. Tämä on rahan monistus. Thanks, buddy. Eli näillä 9,500 €. Se on ihan hyvin $4. No niin. Tässä on 2 sinulle ja 2 minulle. Oikein kiva. Ole hyvä. Kiitän. Otat sitten ensi pelissä. So excuse me. Do you have any clue what's going on? Aivan pihalla. Taas kerran. I don't know. Olemme siis joutuneet kyltin pidikkeiksi. Yes! Kaiken lisäksi meitä tenitään! Tää ei ole minkäännäköistä käsitys. Peliä, niin täällä ollaan lapset laput käyssä heilutella. Jouduttiin siis töihin. Oltiin osallisen rahanpesusta ja se kumpi tonni voittoa liikkaa. NHL Without a Map kiittää tästäkin tilaisuudesta. Mitään, mutta ei, nyt nappas semmosen kopin, että morjens. Niin, oli ja
jatkamassa tossa, että just ennen kuin Eilut otti ton kopi, että olemattomalla jääkiekkoteoksella niin voin kertoa, että nimittäin niin aikamoisella varmuudella Rangers tulee tasoittaa tässä tällä ylivoimalla tämän pelin. En sitä toivo, mitä haluan, mutta joskus vaan tietää lajista jotain, että minuutti aikaa tekevät tasoihin. Sekuntia jäljellä voisi sanoa, että tuntuu ihanalta olla väärässä. Hieno voitto, hieno voitto. Tätä lähti hakemaan. Jokua saattoi sanoa, että 3-1.